nopea mittausvideo. Mobira TVL, perinteinen 2 metrin radio. Herkkyysmittaus. Eli mellulaite tuolla. ,3 mikrovolttia, 12 desibeliä sinadia. Tuo täytyy muistaa. 1,5 kilohertsiä, koska vakioasetus on iso. Volume on huono säätää, mutta mä sain sen nyt jotenkin säädettyä. Se vähän yli ohjaa, mutta sitä ei saa muutettua. Se ei toimi yhteismaadotuksen takia. Mut tämmönen. Kyllä se varmaan. Kyllä tää ihan herkkää on. Kun Kiinan soiro kuuntelee 0,2 mikrovolttia näillä samoilla säädöillä, niin tuo. Ja muuten yksi juttu. Tuo taajuus ei ollut ihan kohdallaan. Sekin tietysti nyt vähän vaikuttaa. Säädetään taajuus tohon. On se nyt tarpeeksi kohdallaan. Oikeesti ei tää paljon vaikuta tää taajuus. Ei se paljon vaikuta. Kyllä se niinku kun vetää ohi, niin kyllä se huomaa, että se kohisee. 0,313. No aikalainen semmonen. Kyllä tää ihan herkkä on, tarpeeksi herkkä auto. Kone kuitenkin lähettää joku 10 wattia vaan, niin mitä järkeä on laittaa sinne herkkiä koneita, kun ei tää lähetä kuitenkaan. Niin. Semmonen. Semmonen juttu, joo. TVL. Autoon vaan sitten.